No niin, huomenta vaan, se olisi se olisi tiistai 8. päivä ja tossa ihan aamukahvit tulee. Nyt meillä olisi testissä sitten tämmöstä. Mitähän tää on? En ole aikaisemmin tällaista. Nyt löytyi tämmöstäkin sitten. Vitamin water, en tiedä sitten. Ruvetaan tällaista maisteleen sitten. Tässä ei ole hiilihappoja ollenkaan. Eli niin kuin tässä niin kuin lukeekin, että tää on niin kuin hiilihapoton virvoitusjuoma, niin maistetaan sitten, minkä makuista tää on. Tosi laimeeta. Taisi niinku vettä ja mehu tiivistettä laitettu niin, että tää on mehu liian vähän niinku mehua laitettu tommoseen veteen, että ei maistu oikein millekään. Ja vähän laitettu tommosta niinku tämmöstä makua tähän sitten antaa tämmöstä tai saatanan trooppista hedelmää tähän, ja tässä on joku tämmönen tekstikin. Mun mielestä tää on erittäin, ei oo mistään liian laimee. Liian laimee mun makuun, niin mä annan tälle 1/5. Ei oikein uppoa muun tämmönen liian. Pitäis olla enemmän makua, vähän liian laimee. Ei kannata ostaa tämmöstä. Aivan surkea. Joo. Otetaan mieluummin täältä sitten. Kunnolla aamukahvia, oikein kunnon kahvikuppiin tästä. Tälläkin menee paremmin. Joo. Näihin aamukahvi ja virvoitus juoma tunnelmiin täältä tähän.